Heippa! Nyt on tarkoitus lähteä tekemään 6 liikkeen tehokasta treeniä koko vartalolle. Ja tässä mä oonkin jo valmiina aloittamaan sitä meidän ekaa harjoitusta. Eli lähdetään tekemään maastavetoa tällä trap-baarilla, kehikkotangolla. Lantionlevyinen asento, hyvä ryhti, tiukka vatsa, rintakehä ylhäällä, napakka ote molemmilla käsillä. Mieti, että sä painaisit jalkoja maata vasten, kun sä lähdet nostamaan. Tehdään muutama toisto. Eli vatsa aina tiukkana, hyvä ryhti, mieti selän linja, voimaa reisistä pakaroista, saat keskivartalonkin treenattua samalla liikkeellä. Sitten on kakkosliikkeen vuoro, eli lähdetään tekemään vetoliikettä, soutuliikettä, T-kulmasoutua tällä tangolla. Ja mulla on tässä nyt tämmöinen tanko kiinnitettynä telineeseen, irtokahva, kiekko sinne ja taas sama kuin äskeisessä liikkeessä, hyvä ryhti. Rinta korkealle, noustaan ensin pystyyn, laskeudutaan sitten tonne kulma-asentoon ja sitten lähtee soutu. Ja hyvässä ryhdissä aina paino pois. Eli lavat vastakkain, taas kerran se selän linja, haet tuki keskivartalossa, polvessa pieni koukku, niin sitten se menee perille. Kolmosliikkeen vuoro. Äsken meillä oli veto, nyt me lähdetään tekemään työntöjä. Käytetään kätevästi tätä samaa tankoa. Toki painoja saa aina muokata, sen sä päätät itse. Mutta lähdetään tekemään landmine press, eli työntöliikettä. Tanko ihan kiinni rintakehään, vedä pakarat tiukaksi, vatsa tiukaksi. Nyt ei pääse jaloista auttamaan. Muista hengittää uloshengityksellä ylös. Pakarat ja vatsa tosi tiukkana. Ja sitten aina turvallisesti painot alas. Täällä sitä ollaan valmiina nelosliikettä varten. Eli nyt me lähdetään tekemään tällaisella isolla jumppapallolla, fitballilla, lantion nostoja. Me rasitetaan siellä koko takaketjua, erityisesti pakaraa, mutta muista myös keskivartalo. Eli pidä tosi jämäkkänä myös vatsan puoli. Ja sitten mennään. Me aina riittävän lähelle. Sitten me ollaankin jo 5. liikkeessä, eli käsipainoilla tehtävä pystypunnerus, mutta tehdään siihenkin vähän variaatiota, eli otetaan kierto mukaan, ja se menee näin. Eli rinnalta eturäkistä, ranteet suorana, kierron kautta ylös. Musta keskivartalo on tosi tiukka, samoin pakarat. Ja pieni pehmeys polvissa. Huhku tulee hiki heti. Hyvä, siinä oli pystypunnerus. Liike numero 5. No niin, nyt ollaan päästy jo kutosliikkeeseen, eli nyt lähdetään yhdistämään keskivartaloa, otetaan ylävartalo mukaan, muun muassa ojentajaa, selkää, rintaa. Ja tärkein on se, että sä tiivistät keskivartalon, painat itseesi vatsalihaksilla tietysti sinne lattiaa vasten. Palauta polvi aina 90 asteen kulmaan. Eli aina selkä pysyy lattiassa. Saat viedä ihan suorin käsin, pitkä vipuvarsi, saat samalla hyvän liikkuvuusefektin sinne sun hartia- ja lapaseudulle ja keskivartalon vahvaksi.